No niin, terve täältä Rovaniemeltä. Täällä kevään merkit tuli yllättäen. Alkoi tuo vesi sulaamaan pikkuhiljaa ja siitä tulikin mieleen, että sitten kesää tietysti ja aloin muistelemaan 2010 kesää ja kaivoin vähän valokuvia ja ajattelin, että katsellaan läpi ja muistellaan tuota kultaista kesää siellä. No niin, lähdetäänpä liikkeelle tästä. Eli tässä näkyykin tämä pörkkö, jolla se kesä 2010 aloitettiin. Et siinä on tuossa minun suora yläpuolella on tuo minun suurin kultakimpale ja sitten tässä nämä kaksi miestä kuvassa oikealla, niin on sitten minun silloisia opiskelukavereita Lahden ammattikorkeakoulusta, jossa me tosin kyllä jätin opinnot kesken aika pian. Kerkesin vaan käytännössä heihin tutustua ja lähdinkin sitten takaisin Rovaniemelle, kun totesin, että ei tämä ollutkaan minun juttuja. Lähdetäänpä eteenpäin. No tässä näkyykin jo sitten Hämylä oikeastaan parhaimmassa kunnossa, mitä se oikeastaan on tähän mennessä ollutkaan. Että tuossa näkyy vasemmallakin tai suoraan tuossa yläpuolella näkyy aurinkopaneeli, joka oli silloin vielä toiminnassa ja käytössä ja sillä pystyttiin latailemaan vähän kaiken näköistä. Ja silloin oli puhelinkin pelas muistaakseni tuolla antennilla, mikä näkyy tuolla oikealla yläreunassa kämpän katolla. Sitten tähän monttuun tullaan, niin 2009 monttua luonnollisesti jatkettiin, kun siitä tuli aika hyviä merkkejä. Ja periaatteessa jatkettiin ihan suoraan tämmöisellä virityksellä, että mulla oli tuommoinen, olikohan 6-metrinen ränni, jossa oli vihreä matto ja sitten muutama rihlapaketti. Ja tosiaan niin kannattaa katsoa tuossa ylhäällä vasemmalla näkyy tuommoinen musta pieni koira ja tuijottaa kameraa kohti. Että hyvän poserrauksen on koira osannut ottaa kyllä. Mutta joo, tästä niin lähdettiin kaivamaan tuonne rinteeseen päin, kun tuolla on tuommoinen iso kivi, mitä niin sitä kohti ajateltiin, että mennään aluksi ja katsotaan mitä tulee. Ja silloin oli tosiaan käytössä vielä tämmönen supervanha pumppu. Me valitettavasti en nyt enää muista sen nimeä tai mallia, mutta se oli todella jämäkäoloinen pumppu ja olisi varmaan edelleen käytössä, mutta me itse vähän möhlin sen kanssa, koska siinä kävi semmoinen homma, että mä aloin pyörittää öljyvaihon jälkeen konetta tarpeeksi ja sehän olikin vajaa se öljysäilö, että se leipoi kiinni jossain vaiheessa, mutta joo, olen huomattavasti oppinut niistä päivistä. Ja tuossa oikealla näkyykin tuo lainausmerkeissä uusi moottori, tai siis uusi pumppu, mikä ostin juuri muutama vuotta aiemmin tuonne käyttöön. Ja tämä runko edelleen siellä varaosina nyt sitten. Mutta joo, tuommoisella pumpulla pumpailtiin vettä sitten. No tässä näkyy vähän tätä muuta työmaata, että tuossa vasemmalla tietenkin näkyy vähän ränniviritelmiä, mutta tuossa keskellä niin näkyy tuo Rossin ojan vanha Montekan nyt tuossa kuvassa täynnä vettä. Sitä käytettiin vaskauspaikkana ja tuossa ilmankuvan yläreunassa näkyy tuo Riventeeri, joka edellisenä vuonna siihen tehty, kun on rännitetty tuosta mäestä silloin soraa siihen aika hyvää kasa ja sitten muistaakseni ihan okosti kultaakin tuli. Ja oikealla näkyy tämä rännisysteemi. Tässä oli silleen poikkeuksellisen harvinaisen mukava tämä tilanne, että oli niin paljon tilaa työskennellä, että lapiomies sai kaivella tuolla aika lailla, tai tässä tapauksessa lapionainen sai kaivella tuolla ihan rauhassa tuolta montusta, ja rännillä oli pitkä juoksu tuonne keskelle päin, johon soraa sitten läjitettiin, ja joo, se oli mukavan lineaarinen, ja kun työmaa eteni, niin se oli tosi simpeliä siirtää vain ränniä aina pikkusen eteenpäin. No sitä kultaa sitten alkoi pikkuhiljaa tulla sieltä ihan yllättävänkin hyviä päiväsaaliita ja kyllähän siinä kelpasi sitten rännitellä oikein makiasti, kun alkoi sitä murusta tulla sieltä, eikä mitään ihan puuteriakaan, että sitä alkoi tulla tämmöistä vähän karkeampaakin tavaraa, että näin tässä kuvassa nyt näyttää ihan valtavilta, mutta siis tuossa isoimmat on ehkä 0,2 olisiko, että siinä oli ihan hyvän kokoista hippua tai semmoista niinku näkyvää kultaa alkoi tulla ja sitä alkoi tulla niinku useampaa grammaa päivässä kuitenkin, mitä siinä kaiveltiin. Se oli ihan mukava semmoinen, no ainahan se on tietenkin mukavaa, kun kultaa löytyy, mutta siinä oli edeltävinä vuosina kuitenkin vähän nihkeästi ollut sitä saalista. Joo, mutta pelkän sen kaivamisen ohella me yleensä ruukannut myös sitten vähän siinä käyttää porukkaa siinä ympäristössä kiertämässä ja siinä lähimpänä nähtävyytenä on kyllä tosiaan tämä Isolan pihapiiri, joka on museoitu ja Kullankaivaliiton hallinnoima nykyään. Ja
siellä käytiin yleensä vähän katsomassa tuota vanhaa mökkiä ja siinä tuosta mökistä katsottuna, tai tässä kuvassa tuosta mökistä katsottuna tuolla takanapäin jonkun matkaa, niin siellä on sitten vanhoja kaivantojakin, niin yleensä käyty sielläkin vähän katselemassa, että miten on enti muinoin asioita tehty. Mutta joo, siinähän sitä kaivuut jatku siinä meidän työmaalla ja siinä on minun kesämuotio esitteellä vuodelta 2010 ja tuo koirakin näkyy, joka itse asiassa muuten makkoilee tuossa minun vieressä tällä hetkellä. On ollut mukana näillä reissuilla jonkun verran ja nykyään tuo koira tosiaan on jo sen verran vanha, ettei sitä enää oikein viitti ottaa tuonne, että 14 vuotta täyttää nyt, eikö hetken täyttääkö se jo 15? No, mutta joka tapauksessa aika vanha koira on ja mukava vaikka veriä se on sillä reissuilla ollut. No sitten tuossa ihan oikealla näkyykin tuo Hämyllä taas tuo pressukämppä, missä ensimmäiset 2 vuotta asusteltiin siellä ennen kuin tuli mitään sen kummempaa majoitusta. Ja siitä tosiaan on nimi tullut tälle koko Hämylälle. Koska tuolla sisällä, kun tuo sininen tuo mökki, niin siellä on niinku semmoinen huumeluolan valaistus, tai siis se, no tiedätte mitä tarkoitan, se sininen valo, ettei nää piikittää, niin siellä on just samanlainen efekti, kun se on tuo pressu sinistä, niin siellä on vähän sellainen hämyinen tunnelma. No joo, tässä onkin tuosta koirasta vielä tämmöinen driptyykki oikein, että se on tosiaan näillä reissuilla ollut jonkun verran mukana, ja mitä nyt se vähän tuppaa olemaan tuo logistiikka aika usein vähän semmoinen haastava, että mä koira ei oikein tykkää noissa menopeleissä olla mukana. Ja sitten kun sen niillä kuljetaan kuitenkin tai vie vähintään tavaroita ja se tämmönen koira, niin se on vähän hankala, että se on ollut aika usein mukana, mutta ei aina. Mutta joo, tässä sitten vähän taas kaivuu kuvia ja olisikohan siinä loppuvaskauksia, ei kun näyttää koevaskauksilta, nämä kun ei ole rautahiekkaa kovin paljon, niin semmosia siinä menossa. Sitten tuolla ihan oikealle reunalla tuo valokuva, niin se on tuosta naapurityömaalta Mika Telilän ja isänsä työmaalta. Ja tämä on se työmaa, mistä löytyi Linnea hippu, se 133,3 kun se oli. Niin se on juuri tämä työmaa, mistä se löytyi ihan muutama päivää tämän kuvauttamisen jälkeen itse asiassa. Että siellä se jossakin lymysi jo, kenties tuossa kuvassakin jo näkyy, en tiedä. Mutta joo, siellä koneessa pyörii yötä myöten melkein ja siellä me saatiin kuunnella aina omassa leirissä, että siellä tehdään rahaa nyt. Mutta niin se kyllä meilläkin ihan hyvin sitä kultaa tuli siinä, että alkoi nämä päiväpunnituksetkin näyttää tämmöisiltä ihan mukavilta jo, että useampaa hermaa per päivä tuli ja tosiaan silloin vielä tehtiin punnitusta tuommoisella tasapainovaalla, että ei ollut vielä tuommoista digitaalista hienoa härpäkettä, mikä mulla nykyään on. Toki on mulla tuo vieläkin, itse asiassa mulla on 2 niitä, mutta niissä molemmissa on käynyt vähän accidentti, että sieltä on vähän runkoa vääntynyt ja niillä on vaikka mitä sattunut, niin ne ei oikein enää tunnu pelaamaan ihan oikein. Mutta joo, sieltä sitä kultaa alkoi tosiaan nousta ja tämmöisiä vähän isompiakin tuossa, isommat hiputtaa, täällä on 03 tai 02 ja sitten 01 sitä tuntuu tulevan ihan mukavasti kyllä, että kyllähän noita kelpas vaskailla sieltä ja loppurikaasteesta ja sitä tuntui tulevan ihan hyvästi ja tasaisesti koko ajan. Sen lisäksi, että kultaa tuli, niin tuli myös näitä komeita isoja Almadine-granaatteja. Nämä on melkein kaikki semmoisia senttisiä murikoita ja nämä me tosiaan hioututin sitten Kanniston Jannella muistaakseni. En tiedä mikä se prosessi tarkalleen ottaen oli, mutta siellä ne hiottiin ja sitten minne päätyy tämmöisen jonkinnäköisen resiinitaideteokseen. Mä en ole ihan varma mikä juttu se oli, mutta Kangasniemen Inka, tämmöinen taiteilija Inärissä toimi silloin, niin teki niistä jonkinnäköisen taideteoksen, jota en ole kyllä vissiin edes nähnyt. Mutta joo, sinne ne päätyi. Se on välijuttu tässä välissä, että pohtikaa kanavan jäsenyyttä, niin saadaan pidettyä nuo vesipumput päällä pitempään ja muutenkin niin helpottaa kummasti minun toimintaa, kun on kapitaalia, millä pidetään autot ja pumput liikkeellä ja sapuskaa niin sanotusti renkien pöydässä. No joo, eihän siinä me jatkettiin kaivuuta tuossa, missä seison, niin siitäpä sitä tuntuu tulevan kovasti ja mä tässä varmaan just kattelen tonne alajuoksulle päin ikään kuin tonne, missä rössinoja laskee, että tuonne päin kaivetaan ja otetaan tästä tämä kulma pois. Ja
eipä sen kummempaa suunnitelmaa siinä ollut, tuosta vaan laajennetaan monttua sinne suuntaan, missä kultaa löytyy, niin kuin tietenkin pitääkin, että oli vaan niin yllättävää, että se on noin korkealla tuolla mäessä. No tässä on taas työnkuvaa tosiaan, niin siinä vasemmalla Markki, nykyisin Lahdessa, taitaa olla Lahden ammattikorkeakoulussa töissä, vai missähän se olikaan siellä. Ja, vaskailemassa siinä hienossa miljöökuvassa Kaareojalla ja sitten tuossa, tai nimenomaan Kaareojassa vaskaamassa. Hiekasta ei tiedä mistä on otettu, mutta tässä oikean puolen valokuvassa sitten taas näkyy työmaata. Tällä lailla se eteni koko ajan, että tämä oli silleen tosiaan niin kuin sanottua, että todella mukava työmaa, kun se pystyi etenemään suoraan, että pikkusen vain ränniä, niin siirrettiin eteenpäin ja kaivettiin eteenpäin. Toki nyt kun huomattiin, että siellä takanapäin on hiekkaa, niin sitä nyt vähän joutui siinä kanniskelemaan edes takaisin, mutta Ja tässäkin kaivettiin 2 kerroksessa, niin kuin näkyy, niin lapio myös seisoo tuommoisen hiekan päällä, että sitä ei ole vielä ihan pohjaan asti kaivettu, ihan sen takia, että se pysyy vähän helppona se lapiointi siinä jonkun aikaa. Et se otettiin muistaakseni sillä, että kaivettiin ensin semmoiseen vähän koempaa savipintaa asti ja sitten sen läpi, ja se savipinta oli se, missä oli se paras kulta yleensä. Aika lailla ihan siinä pinnassa ensimmäisessä 15 sentissä, että siihen se oli tarttunut hyvin, ja siitä kohta lisää. Mutta tosiaan tämä eka reissu päättyi, niin siinä saatiin 12,3 grammaa aika äkkiä kassaan, ja se suurin osa tosiaan tuli tuommoista savesta, mitä tuossa ihan oikeassa reunassa näkyy. Tuo näyttää tuommoiselta pehmeältä tuommoiselta savelta voi leikata veitteellä tuommoiseksi palasiksi ja nostaa pois, mutta itse asiassa tuo kuva on vähän harhaa. Se on pelkästään kiveä, joka on niin kuin liimautunut yhteen. Niin kuin pohjakallio semmoisia blokkeja on liimautunut yhteen ja ne pitää niin kuin lapiolla kangertaa irti ja siltä välistä ottaa se savimurru pois ja pestiinkin noita kiviä jonkun verran. Et siitä tuntui tulemasta hienoa kultaista ja sen pinnassa oli se kaikki karkea sitten. Et se oli semmoinen, niin kuin mitä me sitten seurattiin oikeastaan loppukesään. Etittiin vaan sitä savimähkälettä ja se paljastui, että se oli vähän niin kuin semmoinen kumpu siinä montun keskellä. Me ei ole vielä löytynyt toista vastaavaa. Että katsotaan. No joo, tää on jo sitten vähän myöhemmältä kesältä, että on eri reissuja, mutta siinä tosiaan kun sitä kultaa löytyi, niin siinä alkoi muitakin uteliaita tulemaan. Tuossa nyt on tässä minun yläpuolella tuossa noin minun sisko ja sen pojat mukaan, ne oli kyllä menossa kalaa, mutta niin jäi päiväksi siihen vähäksi aikaa lapioimaan. Tuossa niin kuin näkyy, niin rännitellään kohti Rossinojan suuta. Ja siitä tosiaan kultaa tuli edelleen ihan hyvin, niin kuin näkyy tuossa oikealla minun äitillä. Leena Jomppasella on vaskoolissa varmaan joku päiväsaalis, mikä sieltä on tullut. Ja sitä vaan tuntui tulevan ihan hyvin siinä koko ajan. Et oli kyllä makia kaivella sitä ja aivan pohjaan myöten mentiin sinne. Ei kauheasti sitä maata olisiko ollut syvimmillään ehkä 1,5 metriä, jos sitäkään. Ja sitten tulee ihan selvä pohjakallio, joka on hyvin järjestyksessä, että ei sitä oikein kantanut purkaakaan enää. Ja tosiaan näitä granaatteja tuli koko ajan sieltä lisää ja lisää. Ja toki tässä nyt on tämmöinen sekalainen kokoelma, että sitä on työmaalla vaan poimittu kaikki, mikä vähänkin näyttää, että voisi olla granaattia tai jotain muuta, niin tässä on nyt sitä laitettu tuommoisen läpinäkyvän purkin päälle ja lampualle, että näkyy vähän paremmin, mitä siinä on. No joo, tässä on sitten vielä vähän myöhemmin samalta kesältä, nyt aletaan olla jo vähän loppukesän puolella, näkyy miten paljon tämä monttu on laajentunut. Tuossa minun jalkojen tyvessä nyt näkyy tuo kivi, mikä oli aiemmin tuolla rinteessä, että se on niin paljon jo kaivettu tämä ja tässä oli mukana niin tuo Aslak Paltto muutamana päivänä kaimassa ja siinä kävi sitten semmoinen homma. Itse asiassa onpa jännä, tuossa ison kiven alla näkyy kalliotakin. Se on niinku puhistettu aivan kallioon asti tämä koko monttu tietenkin. Siinä se tuli pariksi päivää tuo Palto-Aslakko tosiaan kaivamalla kaveriksi siihen ja siinä alkoi sitten käymään semmoinen homma, että meillä tuli se alkoi vähän niin kuin se kulta yhtäkkiä tyrehtymään, että kun tullaan tänne niin kuin tässä valokuvassa tänne kuvaajan selän taaksepäin edettiin. Niin jo tässä muuten näkyy tätä maisemointiprosessiakin. Me ollaan nyt jo alettu täyttämään tuota monttua toisesta päästä, että turhaan sitä jättää siihen niin kuin avonnaiseksi, että saadaan maat laitettua saman tien takaisin. Mutta niin, takaisin, että tässä kuvaajassa selän taaksepäin edettiin. Ja siinä tuli ensin 1,3 grammaa muistaakseni, joka oli silleen niin kuin aika, on se silleen ihan ok, mutta siihen näin mitä tuosta samasta montusta oli aiemmin tullut, niin se oli vähän jo alakanttiin sitten. No,
Sitä seuraavana päivänä tulikin enää vain 0,6 grammaa. Että se niinku yhtäkkiä aivan täysin lopahti se kulta silleen niinku tippu, vaikka edettiin niinku puron uoman suuntaisesti, että se olisi olettanut, että se on aika vakio nyt. No vaihtiin suuntaan, niin sieltä ei enää sitten tullutkaan yhtään mitään, niin se vähän niin kuin todettiin, että no tämä nyt kuivahti tähän tämä monttu, että se niin kuin lakkasi yhtä nopeasti kuin se löytyikin tavallaan, että se oli kyllä erikoinen tämmöinen niin harjoitus tästä, että miten kulta esiintyy maassa. Toki tuolla, niin kuin tässä kuvassa, jos katsoo tuonne taustaan, missä näkyy tuo putkilea, niin sen allahan on vielä tuota maata, ja sitä kaivettiinkin vielä sitten loppukesästä jonkun verran. Mutta tässä vaiheessa tosiaan, niin tuossa viimeisin tämmöinen hyvä satsi, olisikohan tuo 1,3 grammaa ollut justiinsa, mutta tässä vaiheessa sitä montosta oli jo 24,85 grammaa nostettu, ja tuossa näkyy noita isompia hippuja, ne on kaikki 01, 02 ja 03 tuossa yläreunassa. Et sieltä semmoisia tuli, että kyllä sitä kelpasi silleen kaivella kuitenkin, että ei yhtään harmittanut, vaikka se vähän niin kuin näytti jo tyrehtyvän. No joo, sitten ihan loppukesästä tämä alkaa olla jo syksypuolella, niin kuin näkyy tuossa oikeimman kuvan oikeassa reunassa, niin ei ole juuri lehtikään enää puussa, että se on. Niin se kaivuuthan mulla jatkuu, mä kaivelin sitä, mitä jämiä sieltä sain, ja tämä on tosiaan nämä valokuvat ottanut semmoinen kuin Pirjo Latvamantilakohan se oli nyt se lehtinaisen nimi, niin silloin oli puhetta, että olisi tehnyt minusta lehtijutun, kun on vähän erikoinen sälli ilmeisesti oli jo silloin, niin Mutta joo, tosiaan me jatkelin tuota kaivelua siinä Errossian suussa, ja siitä sain kynsittyä vielä jonkun verran, ja lopullinen kesän tulos olikin sitten pikkusen vajaa 32 grammaa siitä koko montusta, mikä on tähän päivään asti, niin paras kesäsaavutus, joskin ei ehkä ajallisesti. Tässä käytettiin aika paljon kuitenkin aikaa siihen kaivamiseen, että tuossa myöhempinä kesinä tuli tavallaan enemmän grammaa per päivää, mikä tietenkin ehkä paremmin indikoi rikastuman niin potentiaalia, mutta joo, niihin tullaan sitten myöhemmissä videoissa tietenkin. Mutta joo, tää on kyllä tämmönen kultakesä 2010, tää on edelleen tämmönen hyvin lämmöllä muisteltava kesä kyllä, että kyllähän näitä aikoja aina kaipaa, että silloin kaikki pyöri hyvin niin sanotusti, että ja kultaa tuli hyvin, niin ei voinut valittaakaan. Semmonen oli se 2010 kesä. Olihan siinä paljon toimintaa ja kauhean isot odotukset oli seuraavalle kesälle luonnollisesti, mutta siihen tullaan sitten seuraavalla videolla jossain välissä, kun saadaan tehtyä tai tulee semmonen hyvä rako, missä olisi sen kerkeäisi katsella. Ei mitään, palataanpa ihan normaalia asioiden äärelle sitten. Muistakahan tilata kanava ja painella tykkäpainikkeita tai siis näitä ylös- ja alaspeukkunappeja, ihan mitä haluatte. Katsellaan.